Tervehys vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan tätä pelivideota. Joo, mä ajattelin vaihteen vuoksi tehdä ihan vaan pelivideo, koska en oo tehnyt semmoista pitkään aikaa niin mun YouTube-kanavalle. Tänään meillä olisi pelinä tämmönen peli, jossa me ollaan tämmösen hullu mummon mökissä ja meidän pitää päästä sieltä pois. Elikkä Granny. Ja tää on tän pelisarjan kolmas osa. Ja jos tosiaan ette tiedä, mikä tää peli on, niin no, tässä siis on ideana, että meidät on kidnappannut tämmönen hullu mummo ja meidän pitää päästä sen täältä talosta pihalle selvittämällä erilaisia pusleja ja sen sellaista. Joten joo, tästä on tosiaan kolme osaa tästä pelisarjasta tehty ja tää on tosiaan se kolmososa ja syy miksi mä pelaan tätä on se, että tästä mä tiedän vähiten ja mä ajattelin, että voisi olla ihan hauskaa pelata tämmöstä peliä, mistä mä en ihan hirveästi tiedä. Eli joo. Tiedän kuitenkin, että se idea on päästä pakkoon. Katsotaas, mitä täällä on. Asetuksia. Eli, joo. Tässä saa nykyään papaankin tänne taloon. Ei molemmat. Eli isovanhemmat vois sillä olla. Tässä mikä tuolla papalla näyttää oleva ase? Ehkä me sit otetaan vaan mummo. Kerran tätä ihan pikasti kokeilin, mutta en tosiaan tiedä juurikaan tästä. Skip intro. Se on joku intro näköjään. Murtaudutaanko me tonne... Ja sit me ollaan vaan menossa tonne mummolaan. Ehkä me ollaan vaan menossa mummolekin. Aha, portti meni kiinni. Mummolla on oikein tämmönen iso kartano. Näköjään. Auto pihassa. Vähän ränsistyneen näköinen toi auto kyllä. Okei. Okay. Aha, siinä on tämmönen nosto siltä oikein. Joo. Mennään näköjään ovelle. Welcome. Aha! Mitä? Mä laitoin ton papan pois päältä. Mitä se nyt täällä tekee? Au. Kuoltiinko me? Okei, ilmeisesti. Se on varmaan ampuu meitä jalkaa vaan tai jotakin. En tiedä. Ja joo, tosiaan. Tässä alussa mä sen verran tiedän, että tästä vankilasta pitää tiirikoida ulos, mutta... Että kun mä nyt muistasin, että miten... Tästä pitää jotenkin... Joo, täällä kato tää tiirikointiväli. Miten? Näin joo. Joo, hyvä. Mutta joo, mä tosiaan en tätä sen enempää pelaa, kun mä ajattelin, että mä voisin tästä ihan huviksen videon kuvailla sitten. Noniin, nyt päästiin ulos. Jes. Mitäs täällä on? Okei. Olis se jonkin sortin kellarissa. Mitäs täällä? Alemmas näköjään menee. Sorkkarautaa. Ilmeisesti piilopaikka. Mikäs? Doesn't work. Mikä nappi se oli? Onks täällä oikein joku juna? Joo, mitä ihmettä? Mikäs tää laite? Sen mä tiedän, että se mummo kuulee kaikki äänet, joten ehkä mun kannattaa... Se mummo taitaa kuulla kaikki, koska niin se on niissä aikaisemmissa. Sen Granny kakkosen mä tiedän melkein läpi kotasi. Mä oon painut sieltä kaikilla mahdollisilla tavoilla. Ja... Niin sen takia mä otin tämän kolmosen, kun siitä Granny kakkosta mä tiedän aika paljon. Ja siitä alkuperäistä suhkot paljon. Oliko se 2016, kun se ensimmäinen Granny-peli tuli, vai muistankohan mä väärin? Tuleeko se mummo? No niin, se näki, mut et oo tosissas. No niin, sieltä hän tulee. Siellä on mummo. Voi että. On kyllä kovin hyvä alkuohjelma toi nyt. Sai heti kiinni. Tosiaan se lyö meitä aina tälle pesäpallomailla päähän, jää hän kiinni. Just. Tossa ei kyllä ollut mitään edistystä. Ei, hyvänä aika. Takas sellissä. Mennään näköjään on se tiirikointiväline taas, joo. Ehkä ei mennä tonne junan luon, kun siellä oli joku hälyttävä botti, joka... Kutsu sen junan paikalle. Paljon katinkö mä? Täällä suunnassa.
Toinen selli, täällä on joku tavara. Mitä täällä on? Vähän kauan kestää tää tiirikoiminen, mutta se on ainakin realistista. Mikäs? Mitä? Mitä mä tällä teen? Tästä vissiin pääsee... ylös. Tänne pääsee näköjään piiloon. Mussikranipeleissä ei tää sohvan alle päästä, vaan tota tonne. Okei. Okay. Tietenkin se mummo tulee tänne. Älä nyt sano, että se näki, kun mä menin tänne. Koska ainakin siinä alkuperäisessä mummo-pelissä ja siinä kakkosessa, niin se pääsee piilopaikasta nappaamaan, jos se näkee, että sinne menee. Antaakse. Okei, se meni tonne. Fius. Mikähän sekin menis? En mä tiedä mitä sitä. Pitää löytää kaikkia tavaroita ja sitten tietyllä paikkoja laittaa niitä oikeisiin paikkoihin. Silloin kun mä ekaa kertaa kokeilin, tässä oli joku kummitustyttö, mutta se vissi ei ole nyt päällä. Se oli aika pelottava. Jos sitä kattoo liian kauan, se oli Slendrina vai mikä se nimi on? Generator Cave. En mä tiedä yhtään mihin nää menee. Junaa ehkä. Piano. Oho. Varmaan kuuli tuo. Olen aika varma, että se kuuli tuo. Mummolla on hyvä kuulo. Sen verran mä sitä papasta tiedän, että se ei kuule hyvin. Mikäs tässä? Hissi, joo. Se yläkertaan, mutta täällä on oikein kaksi. Musta se on lentiin tappunut tänne. I see you! Mummo väittää, että hän näkee, mutta hän ei ole kyllä täällä päinkään. Siinä Granny 2 saa tän kellon. Otan tuon kellonosan avattua, mutta tässä näköjään ei saa. Kehto. Okei, tosta pääsee jostain sitä. Sorkkarautta taas. Mitenköhän mä pääsen tästä? Ehkä mä menen vaan. En päässyt. Tää on tosiaan easylle tää peli, koska tää on niin vaikea. Normaalillakin niin. Varmaan. Ainakin ne muut grannipelit on aika vaikeita. No grannisen kakkeen. Sitähän mummo tulee. Ai sieltä! Okei. Tästä tuu mitään tästä. En oo tehnyt mitään edistystä. Menee nyt pois siitä. Hei. Hus. Hei. Joo, tää on asekaappi. Sen mä myös... Tota oli... siellä taas olla ritsäis. Siis siinä mun ekassa kokeilussa mä sain vaan ritsan. Mut sit mä menin jonnekin veteen sen kohdassa aivan. Hei, mummo. Pääsit ulos. Kiitos mummo, kun vapautui. Niin, mutta kun täällä se portti ihan täällä. Joo. Okei, eli joo, äsken siis mun iskä soitti kesken, kun mä kuvasin ton videon. Ja sen jälkeen mä koitin pelata ton peliin niinku uudestaan, koska mä jouduin jostain sitä aloittaa alusta sen. Niin, siitä ei tullut taaskaan mitään. Se tuli mua vastaan! Ei, mun pitää nyt tulla pois sieltä, et oo tosissas. Ei mun tänne veteen pitänyt mennä, kun täältä... Noniin. Ei oikeastaan mitään edistystä. Tänne mä sain kyllä ritsa asekaapista ja sitten jonkun mökin siellä pihalla avattua, mutta mikä ikinä varasto rakennus nyt olikaan, mutta
Siinäpä se oikeastaan. No tietysti siitä junaa löytyi joku avain ja sitten jonkun lipun sai jollakin kolikolla, mutta siinä se edistys oikeastaan olikin.